Viimeinen bändi, Captain Skullfuck. Oli nimi on aika hyvä mun mielestä. Joo, mä oon kirjoittanut tänne näin, että saatana saapui Vernissaan. Mikä on tietysti aika positiivinen lausaus, kun puhutaan siitä, että ollaan metallikatsannossa tällä hetkellä. Metallibändejä soittaa. Se tuli mieleen lähinnä tästä laulajan Lava Presensista kautta äänestä, ja sehän oli aivan loistavaa meikäläisen mielestä. Myös kitaristi, solokitaristi veli aika hyviä liidejä sieltä, mikä toimi myös hienosti. Tästä jonkun verran tää bändi tuntuu henkilöityvän tää laulaja myös, mutta silti bändi näyttää omalta iteltään tässä, kun se veti. Ja erittäin loistava yleisön haltuunotto, että yleisöjakso on kanssa hienosti jaksaa tässä, vaikka viimeinen bändi oli messissä, mutta se näytti erittäin hyvää toimintaa. Biisit kaipasi ehkä vähän lisää koukkuja jatkossa, mutta siinä oli vidabiisi, minkä vedit kolmas biisi, niin siinä oli jo semmoista hyvää rikkonaista osa siinä kaavassa. Ja se toimi sillä lailla siellä mukavasti. Se oli erilainen. Joo, laulajat mäkin olen tiedottanut sillä, että laulajassa on karismaa, mikä on tietysti sellainen bändi, jos on laulaja, niin siihen yleensä aika moni juttu henkilöityy ja on hyvä, että on sellainen tyyppi, johon niin konsepti kiinnittyy, ettei se ole esimerkiksi joku. No, se voi olla jo yleensä kannattaa niin laulaja on. Hyvä laulaja ja sitten sellainen, jolla on vielä karismaa siihen päälle, niin se on vielä parempi. Niin yhteensoitto toimi siinä, ei yritetty liikaa mitään kikkailla, vaan mentiin just niiden taitojen puitteissa, mitkä oli, ja sekin palveli bändiä. Tää on erittäin kehityskelpoista Black Deathia, mistä on helvetin hyvä jatkaa. Ja siinä oli kitarista hyvä tiluttelu ja noin kitaraharmoniatkin toimi. Et sellaista kuuluu. Jos mä nyt jotain rumpalina tässä haluan iskeä, niin rumpalisoitto voisi olla tykimpää, mutta se on helvetin hyvä. Ja nyt, että mitä niinku tuletaan tuplapassarin työskentelyyn, niin silmäliitä se sit tulee. Hyvä päästä. Tässä vaiheessa pakko kyllä sanoa, että meikäläisellä ensimmäinen kerta äänessä vimmassa tällä lailla mukana, niin uskomattoman hyvä bänditaso. Kaikille bändille aplodit.